Hänen nimensä on Aino Lehtonen. Hän on 68-vuotias. Ja tänä aamuna hänen sormensa tärisivät, kun hän nosti puhelimen keittiön pöydältä. Keittiö oli hiljainen. Kello seinällä tikitti liian kovaa. Kahvi oli jo jäähtynyt, mutta Aino ei muistanut, milloin hän oli sen keittänyt. Ulkona Helsingin syksy oli harmaa ja märkä. Taivas roikkui matalalla ja ratikan ääni kantautui vaimeana ikkunan läpi. Aino istui pöydän ääressä pitkään ennen kuin uskalsi painaa vihreää painiketta. Hän oli miettinyt tätä soittoa koko yön. Hän ei ollut nukkunut kunnolla. Ajatus pyöri kehää hänen päässään. Milloin häät ovat? Vain se kysymys. Hän ei halunnut vaatia, ei tunkeutua. Hän halusi vain tietää, jotta voisi olla mukana, edes jotenkin. Kun puhelin viimein vastattiin, ääni ei ollut hänen poikansa Mikon. Se oli miniän, Elinan, 31-vuotias, kirkas ja rauhallinen ääni. Ai hei Aino. Elina sanoi kuin ohimennen, ikään kuin puhelu olisi tullut huonoon aikaan. Anteeksi, että soitan. Aino vastasi nopeasti. En halua häiritä. Ajattelin vain kysyä jotain pientä. Elina huokaisi kevyesti. No, kysy vaan. Aino puristi puhelinta. Hänen äänensä oli hiljainen. Milloin teidän häät ovat? Linjan toisessa päässä tuli tauko. Ei pitkä, mutta tarpeeksi pitkä, että Aino ehti tuntea epämukavuuden. Sitten Elina nauroi kevyesti, melkein huvittuneena. Voi Aino, menimme naimisiin eilen. Sana eilen jäi ilmaan. Se ei tuntunut oikealta. Aino katsoi pöytää edessään, kuin se voisi auttaa ymmärtämään. Eilen. Aino toisti. Hänen äänensä oli melkein kuiskaus. Mutta minä en tiennyt mitään. Elina vastasi edelleen rauhallisesti. Se oli pieni tilaisuus. Hyvin yksinkertainen. Vain meille läheisimmät. Elina lisäsi, kuin se olisi selitys kaikkeen. Aino ei sanonut mitään. Hän tunsi, kuinka sydän löi liian kovaa. Elina jatkoi. Ajattelimme, että näin on helpompaa. Vähemmän stressiä. Ymmärrät varmaan. Puhelu päättyi pian sen jälkeen. Elina toivotti hyvää päivänjatkoa, kuin kyse olisi ollut tavallisesta asiasta. Aino jäi istumaan keittiöön. Puhelin oli yhä hänen kädessään, mutta näyttö oli jo pimeä. Hän ei itkenyt heti. Ensin tuli tyhjyys. Hiljaisuus, joka tuntui liian suurelta pieneen keittiöön. Hän nousi hitaasti ja kaatoi kylmän kahvin viemäriin. Kädet liikkuivat automaattisesti. Eilen, hän sanoi ääneen vain kuullakseen sanan. Hän ei ollut kutsuttu. Ei kysytty. Ei mainittu. Aino istui takaisin alas ja katsoi vanhaa perhevalokuvaa hyllyllä. Siinä Mikko oli vielä poika. Hän muisti, kuinka oli luvannut olla aina läsnä. Ja nyt hän oli poissa tärkeimmästä päivästä. Hän ajatteli ensin, että kyse oli virheestä. Että joku oli unohtanut kertoa. Mutta syvällä sisällä jokin sanoi muuta. Tämä ei ollut unohdus. Tämä oli päätös. Aino ei vielä tiennyt, miksi näin oli tapahtunut. Hän ei vielä tiennyt, kuka oli vaikuttanut asiaan eniten. Hän ei tiennyt, että tästä hetkestä alkaisi ketju tapahtumia, joita kukaan ei voisi enää pysäyttää. Sillä samalla kun Aino istui hiljaisessa keittiössään, jossain muualla juhlittiin ilman häntä, ja Aino ei vielä tiennyt, että hänen hiljaisuutensa tulisi jonain päivänä puhumaan kovempaa kuin yksikään sana. Seuraavina päivinä Aino heräsi joka aamu samaan painavaan tunteeseen rinnassa. Hetken ajan hän unohti, ja sitten muisto palasi. Häät. Sana, jota ei ollut lausuttu hänelle ajoissa. Sana, joka oli tapahtunut ilman häntä. Hän kulki asunnossaan kuin vieras. Jokainen huone tuntui suuremmalta kuin ennen, ja hiljaisuus seurasi häntä. Aino yritti jatkaa arkea. Hän kävi kaupassa, tervehti kassaa, hymyili lyhyesti, kuten aina. Kukaan ei tiennyt, että hänen sisällään oli jotain murtunut. Kukaan ei nähnyt, miten paljon hän pidätteli. Hän odotti yhä soittoa Mikolta. Pientä selitystä. Mitä tahansa, mikä tekisi tästä ymmärrettävää. Mutta päivät kuluivat. Puhelin pysyi hiljaa. Aino mietti omaa elämäänsä. Kaikkia niitä vuosia, jolloin hän oli laittanut itsensä viimeiseksi. Hän oli jättänyt lomia pitämättä, tehnyt ylitöitä, jotta Mikolla olisi paremmat mahdollisuudet. Kun Mikko halusi muuttaa Helsinkiin opiskelemaan, Aino otti lainaa, vaikka se pelotti häntä.
Hän ei ollut koskaan sanonut ei. Ei silloin, kun apua pyydettiin. Hän muisti ajan, jolloin Mikko soitti joka sunnuntai. Silloin he puhuivat pitkään. Nyt puhelut olivat lyhyitä, usein kiireisiä. Usein Elina vastasi ensin. Aino ei halunnut syyttää Elinaa, ainakaan ääneen. Mutta hän ei voinut olla huomaamatta muutosta. Hän muisti ensimmäisen kerran, kun Elina oli jättänyt hänet keskustelun ulkopuolelle perhejuhlassa. Se oli pieni hetki, ohikiitävä. Mutta nyt se tuntui merkitykselliseltä. Aino istui olohuoneessa ja katsoi vanhaa vihkoa, johon hän oli kirjoittanut menoja ja tuloja. Hän tiesi tarkalleen paljonko oli auttanut. Ei siksi, että olisi laskenut, vaan siksi, että muisti. Hän oli maksanut osan Mikon ensimmäisestä autosta. Auttoi vuokravakuudessa. Ja vielä viime vuonna hän oli siirtänyt rahaa, kun Elina ja Mikko sanoivat olevansa tiukilla. Aino ei ollut odottanut kiitosta. Mutta hän ei ollut odottanut myöskään tätä. Hän päätti lopulta soittaa itse, ei Elinalle, Mikolle. Puhelin soi pitkään ennen kuin siihen vastattiin. Äiti, Mikko sanoi. Hänen äänensä oli varautunut. Halusin vain kuulla sinun äänesi. Aino vastasi. Ja kysyä. Miksi minä en tiennyt häistä? Linjalla tuli hiljaista. Aino kuuli taustalta liikettä kuin joku olisi ollut lähellä. Me päätimme pitää sen pienenä, Mikko sanoi lopulta. Se oli Elinan idea, mutta minä olin samaa mieltä. Ajattelimme, että näin on kaikille helpompaa. Aino sulki silmänsä. Minäkö olen kaikille vaikeaa? Hän kysyi hiljaa. Ei tietenkään. Mikko vastasi nopeasti. Älä ymmärrä väärin, mutta mitään selitystä ei seurannut. Vain kiireinen hengitys ja lyhyet lauseet. Puhelu päättyi siihen, että Mikko sanoi soittavansa myöhemmin. Hän ei soittanut. Aino istui pitkään paikallaan. Hän tunsi itsensä väsyneemmäksi kuin koskaan. Silloin hän teki jotain, mitä ei ollut tehnyt vuosiin. Hän avasi vanhan laatikon makuuhuoneessa. Laatikossa olivat paperit, joita hän oli säilyttänyt huolellisesti. Säästöt. Asiakirjat. Hän ei ollut koskaan puhunut niistä Mikolle. Ei rahasta, jonka hän oli saanut miehensä kuoleman jälkeen. Aino ei ollut rikas, mutta hän oli ollut säästäväinen. Ja vuosien varrella summa oli kasvanut. Hän sulki kansion hitaasti. Ei vielä päätöstä. Ei vielä mitään suurta. Mutta ensimmäistä kertaa Aino ajatteli, ettei hänen tarvitsisi enää antaa kaikkea pois. Ja sillä hetkellä hän ei vielä tiennyt, että tämä ajatus tulisi muuttamaan hänen ja Mikon suhteen pysyvästi. Sillä joskus hiljaisin muutos alkaa pienestä päätöksestä olla enää uhraamatta itseään. Aino ei puhunut kenellekään siitä, mitä hän oli löytänyt laatikosta. Ei ystäville, ei naapureille. Ajatus jäi hänen sisälleen. Hän jatkoi arkea rauhallisesti, mutta jokin oli muuttunut. Hän ei enää tarttunut puhelimeen heti, kun se soi. Kun Mikko lopulta soitti muutamaa päivää myöhemmin, Aino vastasi vasta 3. soiton jälkeen. Äiti, Mikko sanoi. Ajattelin vain katsoa, miten voit. Hyvin. Aino vastasi. Hänen äänensä oli tasainen. Ihan hyvin. Mikko vaikeni hetkeksi. Elina kysyi, haluaisitko tulla käymään joskus, jos teille sopii? Aino vastasi. Ei innostuneena. Ei torjuvasti. Vierailu sovittiin seuraavalle viikolle. Aino valmistautui siihen kuin pitkään matkaan. Hän valitsi vaatteet huolellisesti. Ei liian hienot, ei liian vaatimattomat. Hän toi tullessaan kukkia ja pienen lahjan, vaikka häitä oli jo pidetty. Kun Aino astui sisään Mikon ja Elinan asuntoon Helsingin keskustassa, hän tunsi heti olevansa ulkopuolinen. Asunto oli kaunis, uusi. Jokainen esine näytti harkitulta. Elina otti lahjan vastaan hymyillen. Voi, ei olisi tarvinnut. Halusin kuitenkin, Aino vastasi. He istuivat olohuoneessa. Keskustelu oli kohteliasta, mutta etäistä. Elina puhui paljon tulevista suunnitelmista. Matkoista, uudesta autosta. Aino kuunteli ja nyökkäili. Mikko istui vieressä ja katseli puhelintaan. Sitten Elina sanoi kevyesti. Meillä on vähän rahahuolia vielä häiden jälkeen. Aino tunsi tutun painon rinnassa. Niinkö? Niin, Elina jatkoi. Ajattelimme, että ehkä sinä voisit auttaa niin kuin ennenkin. Huoneessa tuli hiljaista. Mikko ei sanonut mitään. Aino katsoi poikaansa.
Hän odotti katsekontaktia. Jotain merkkiä. Mikko nosti katseensa hetkeksi ja käänsi sen sitten pois. Kuinka paljon? Aino kysyi lopulta. Elina sanoi summan kuin se olisi ollut pieni asia. Aino nyökkäsi hitaasti. Minun täytyy miettiä. Elina hymyili uudelleen. Hymy ei yltänyt silmiin. Totta kai. Vierailu päättyi pian sen jälkeen. Hyvästit olivat lyhyet. Kotimatkalla Aino istui bussissa ja katsoi ikkunasta ulos. Hän tunsi olonsa käytetyksi. Ei kysytyksi. Käytetyksi. Kotona hän avasi taas laatikon. Hän katsoi papereita pitkään. Hän muisti kaikki ne kerrat, jolloin apu oli tullut ilman ehtoja. Nyt ensimmäistä kertaa hän kysyi itseltään, miksi hän antoi. Seuraavana päivänä Aino soitti pankkiin. Hän varasi ajan. Vain keskustellakseen hän sanoi itselleen. Mutta syvällä sisällä hän tiesi, että tämä ei ollut enää vain keskustelua. Sillä joskus hetki, jolloin ihminen lakkaa antamasta, on hetki, jolloin valta alkaa siirtyä. Ja Aino ei vielä tiennyt, miten kauas tämä päätös veisi hänet ja ketä se satuttaisi eniten. Pankin aulassa oli lämmin ja hiljainen tunnelma. Aino istui nahkatuolissa ja katseli seinällä olevaa maisemakuvaa. Hänen vuoronsa tuli ajallaan. Nuori virkailija hymyili kohteliaasti ja pyysi istumaan. Aino puhui rauhallisesti. Hän kertoi elämästään, säästämisestään ja siitä, että halusi varmistaa tulevaisuutensa. Virkailija kuunteli tarkasti. Hän kysyi muutaman kysymyksen ja näppäili tietoja koneelle. Kun numerot ilmestyivät näytölle, Aino tunsi oudon rauhan. Kaikki oli edelleen hänen hallinnassaan. Te olette hoitaneet asianne hyvin, virkailija sanoi. Teillä on mahdollisuuksia. Mahdollisuuksia. Sana jäi Ainon mieleen. Kukaan ei ollut sanonut sitä hänelle vuosiin. Kotimatkalla hän käveli hitaasti. Ilma oli kylmä, mutta selkeä. Hän huomasi ajattelevansa itseään. Ei Mikkoa, ei Elinaa, vaan itseään. Päivät muuttuivat viikoiksi. Aino ei soittanut. Hän ei lähettänyt viestejä. Aluksi Mikko soitti pari kertaa. Aino vastasi lyhyesti, ystävällisesti, mutta etäisesti. Elina ei soittanut kertaakaan. Aino alkoi täyttää päiviään muilla asioilla. Hän kävi kirjastossa. Aloitti vesijumpan. Hän tapasi vanhan ystävänsä Leenan kahvilassa. He puhuivat pitkään. Leena kuunteli, kun Aino kertoi häistä. Hän ei keskeyttänyt. Sinua on pidetty itsestään selvänä. Leena sanoi lopulta hiljaa. Aino ei vastannut heti. Hän tiesi sen jo, mutta sanat tuntuivat silti raskailta. Samana iltana Aino sai viestin Mikolta. Lyhyen ja asiallisen. Hoiditko jo sen asian? Viestissä luki. Aino katsoi näyttöä pitkään ennen kuin vastasi. En vielä, hän kirjoitti lopulta. Vastaus tuli nopeasti. Meillä on vähän kiire. Aino sulki puhelimen. Hän tunsi surua, mutta myös jotain uutta. Päätöksen rauhaa. Viikon kuluttua Mikko ilmestyi Ainon ovelle ilman varoitusta. Hän näytti väsyneeltä, huolestuneelta. Äiti, meidän täytyy puhua, Mikko sanoi astuessaan sisään. Aino keitti kahvia. Hän istui vastapäätä poikaansa ja odotti. Elina on stressaantunut, Mikko aloitti. Tämä tilanne painaa meitä. Minäkin olen ollut stressaantunut. Aino vastasi rauhallisesti. Mikko katsoi häntä yllättyneenä. Hän ei ollut tottunut tähän sävyyn. Sinä olet aina auttanut, Mikko sanoi. Siksi ajattelin. Juuri siksi, Aino keskeytti hiljaa. Huoneessa oli hetken hiljaista. Vain kellon tikitys kuului. Minä en sano ei, Aino jatkoi. Mutta minä sanon, että nyt minä mietin ensin itseäni. Mikko nousi ylös levottomana. Tämä ei ole reilua. Aino katsoi poikaansa suoraan silmiin. Ei ollut hätkään. Mikko ei vastannut. Hän lähti hetken kuluttua sanomatta paljon. Oven sulkeuduttua Aino jäi seisomaan paikalleen. Hän tunsi sydämessään kipua, mutta ei katumusta. Sillä joskus etäisyys paljastaa totuuden. Ja Aino aavisti, että seuraava askel ei tulisi olemaan hänen omansa. Joku muu tekisi pian päätöksen, joka pakottaisi kaikki katsomaan peiliin. Päätös tuli yllättävästä suunnasta. Se ei alkanut riidasta, eikä puhelusta, vaan kirjeestä. Aino löysi sen postiluukusta eräänä aamuna. Valkoinen kirjekuori, hänen nimensä selkeällä käsialalla. Hän avasi sen keittiön pöydän ääressä samalla paikalla, jossa kaikki oli alkanut. Kirje oli pankista. Lyhyt asiallinen ilmoitus perinnönhallintaan liittyvästä asiasta. Aino luki tekstin kahdesti. Sitten kolmannen kerran
Hänen sydämensä löi nopeammin. Matti, hänen edesmenneen miehensä veli, oli kuollut yllättäen. Ilman lapsia, ilman puolisoa. Ja testamentissa Aino oli nimetty ainoaksi perilliseksi. Summa ei ollut pieni. Se oli enemmän kuin Aino oli koskaan pitänyt omanaan. Hän istui pitkään paikallaan. Ajatukset eivät juosseet. Ne pysähtyivät. Ensimmäinen tunne ei ollut ilo. Se oli hämmennys. Toinen tunne oli pelko. Mitä tämä muuttaisi? Kolmas tunne tuli hitaasti. Selkeys. Aino tiesi, ettei kertoisi tästä heti. Ei Mikolle, ei Elinalle. Hän halusi ensin nähdä, miten he käyttäytyisivät ilman tietoa rahasta. Päivät kuluivat. Aino hoiti paperityöt rauhallisesti. Samaan aikaan Mikon viestit muuttuivat. Niissä oli kiirettä, painetta. Elina on huolissaan, yhdessä viestissä luki. Meillä on oikeasti vaikeaa, Aino vastasi lyhyesti. Ymmärrän. Sitten tuli kutsu. Elina halusi tavata. He tapasivat kahvilassa Helsingin keskustassa. Paikassa, jossa kaikki oli vaaleaa ja avointa. Elina saapui ajoissa. Hän hymyili, mutta hymy oli varovainen. Kiitos, että tulit, Elina sanoi. Halusin puhua rauhassa, Aino nyökkäsi. Niin minäkin. Elina puhui pitkään. Stressistä, lainoista, tulevaisuudesta. Sitten hän katsoi Ainoa suoraan. Me tarvitsemme sinua. Aino ei vastannut heti. Hän joi kahvia rauhallisesti. Tarvitsetteko te minua? Aino kysyi lopulta. Vai minun rahojani? Elina hätkähti. Totta kai sinua, hän sanoi nopeasti. Aino hymyili ensimmäistä kertaa pitkään aikaan. Hymy oli lempeä, mutta luja. Sitten aloitetaan siitä, Aino sanoi. Kunnioituksesta. Elina jäi sanattomaksi. Aino nousi ylös ja puki takkinsa. Minä palaan asiaan, hän sanoi. Kotimatkalla Aino tunsi olonsa kevyemmäksi kuin vuosiin. Hän tiesi nyt, ettei raha ollut valta. Rajat olivat. Ja hän tiesi myös, että viimeinen osa tätä tarinaa olisi vaikein, sillä totuuden hetki lähestyi, eikä kukaan voisi enää teeskennellä. Aino ei ottanut yhteyttä heti. Hän antoi ajan kulua, antoi hiljaisuuden tehdä työnsä. Viikot menivät. Lehtien värit vaihtuivat kaduilla ja ilma kylmeni. Aino jatkoi elämäänsä rauhallisesti. Hän kävi uimahallissa, joi teetä iltaisin ja luki kirjoja, joita oli aina aikonut lukea. Mikko soitti harvemmin. Kun hän soitti, ääni oli pehmeämpi kuin ennen. Elina kysyy sinusta, Mikko sanoi eräänä iltana. Hän miettii, teimmekö virheen. Virheet huomaa usein vasta, kun jokin lakkaa toimimasta. Aino vastasi. Hiljaisuus kesti hetken. Sitten Mikko huokasi. Olen pahoillani, äiti. Aino sulki silmänsä. Anteeksi pyyntö ei ollut suuri, mutta se oli ensimmäinen. He haluaisivat tavata sinut yhdessä. Mikko jatkoi. Oikeasti puhua. Aino suostui. Ei siksi, että olisi pakko, vaan siksi, että hän oli valmis. He tapasivat Ainon kotona, samassa keittiössä, jossa puhelu oli alkanut. Elina istui pöydän ääressä kädet ristissä. Hän näytti hermostuneelta. Olen ajatellut paljon. Elina aloitti. Me teimme sinulle väärin. Aino kuunteli keskeyttämättä. Hän ei nyökännyt, ei vastannut heti. Ajattelin, että pidän asiat hallinnassa. Elina jatkoi. Mutta suljin sinut ulos. Mikko katsoi äitiään. Minä annoin sen tapahtua. Aino hengitti syvään. Minä en tarvinnut häitä, hän sanoi hiljaa. Minä tarvitsin tulla nähdyksi. Elinan silmiin nousi kyyneliä. Ymmärrän sen nyt. Hetken ajan kukaan ei puhunut. Keittiössä kuului vain kellon tasainen ääni. Sitten Aino kertoi päätöksensä. Ei perinnöstä, vaan rajoista. Haluatteko apua? Aino sanoi. Vai haluatteko perheen? Mikko vastasi ensimmäisenä. Perheen. Elina nyökkäsi hitaasti. Perheen, ilman ehtoja. Aino katsoi heitä molempia. Hän tunsi kivun, mutta myös helpotuksen. Hyvä, hän sanoi. Sitten aloitamme alusta. Hän kertoi myöhemmin perinnöstä. Ei summia. Vain sen, että hänellä olisi varaa auttaa, jos hän haluaisi. Elina ei kysynyt enempää. Se oli Ainolle merkki. Kuukausia myöhemmin he söivät yhdessä joulupäivällistä. Pienesti, rauhallisesti. Ei ollut suuria lupauksia, oli vain läsnäoloa. Aino istui pöydän ääressä ja katseli poikaansa. Hän ei ollut menettänyt häntä. Hän oli löytänyt itsensä.
Ja hän tiesi nyt, että todellinen kunnioitus alkaa siitä, ettei itse katoa. Tarinat eivät aina pääty niin kuin toivomme, mutta joskus ne päättyvät niin kuin tarvitsemme. Ja se riittää. Tämä tarina perustuu kuuntelijoiden lähettämiin tositarinoihin. Joitakin nimiä, paikkoja ja yksityiskohtia on muutettu asianosaisten yksityisyyden suojelemiseksi.